Kaikki tuntuu nyt jotenkin tosi vaikea, että mä en keksi miten mä aloitan tämän videon. Mä en löydä sopivaa biisiä tämän videon alkuun. Kaikki tuntuu jotenkin nyt niin vaikealta. Joten nyt me kokeillaan yhtä uutta juttua. Tää on se uusi juttu. Torstai aamu 5:30 Ronni oli niin ystävällinen ja heitti meidät lentokentälle. Odotin, että faija poltti viimeisen tupakan. Mentiin sisään, otettiin liput, mentiin turvatarkastuksesta läpi. Faijan puhelin soi. Lennettiin Lontooseen. Lonto, me ollaan täällä 3 tuntia, lennetään Kreikkaa, jatketaan Kefaloniasta, tai siis no, matkalla Kefalonia. Lontoossa oli hässäkkää, tosi paljon porukkaa, lento oli tunnin myöhässä. Saavuttiin Kefalonialle, Faijan broidi tuli hakemaan meidät kentältä. Niin, Faijan, joo. Faijan broidi, joo, jatketaan siitä. Nyt Kefalonia, jatketaan tästä. Kreikassa. Isän veli tuli hakemaan meidät täältä. Nyt hän heittää mut hotellille ja sit isä menee moikkaa sen äitiä, mun mummia. Mä menen vasta huomenna. Jatketaan jostain. Oikein, ai. Oikein hyvää päivää Kefalonialta. Eilen me käytiin Faijan kanssa Mirttoksella ja Mirttos on ranta, joka on ollut niin kuin ainakin tähän mennessä mun lempiranta, varmaan koko maailmassa. Erittäin hyvää huomenta. Chori alla chori. Ja chora. Ja chora, ja chora di tuossa siivisen. Tässä autossa ei ole hirveän hyvät vloggausominaisuudet. Muuten tosi jees. Hyundai. Ja siis lapsena mä tykkäsin Mirttoksesta tosi paljon, ton rannan nimi siis on Mirttos. Mä tykkäsin siitä tosi paljon, koska siellä oli yleensä isoja aaltoja, mutta nyt vaikutti aika niinku hiljaiselta, rauhalliselta niin sanotusti. Vetuva ja tänkte om du vill sen efter maten i Assos. Du har säkert inte varit in i det där, vad heter det, Bori. Nej. Om du skulle vilja vi kan fara dit och du kan också fota lite eller filma dit och se hur det ser ut. Kanske. Det är otroligt stort det där området. Kanske. Ehkä. Mennään ehkä. Vi får kanske. Okej. Kanske. Se mitä mä tykkään eniten tässä rannassa, tästä rannasta, miten nyt sitä nyt sanotaankaan, on nämä jyrkät kalliot, mitä tässä on niinku ympäri. Tää niinku rannan koko, tää on aivan valtava. Sitten ei ole hiekkaa, on tämmösiä valkoja hienoja kiviä. Mut se mistä mä tykkään eniten on se, että sä otat niinku 3 askelta ulospäin ja sä et saa enää niinku pohjaa. Se syvenee niinku tosi nopeasti tää ranta. Sit niinku vähän, jos sä menet 15-20 metriä ulospäin, niin siellä on oikeesti tosi syvää. Mennään siis tommoselle pienelle kylälle, joka sijaitsee yli 15 kilometriä tässä, 10 kilometriä ehkä, nimeltään Assos. Se on tommonen tosi tommonen tyypillinen, idyllinen, pieni kreikkalainen kylä, niin me mennään sinne nyt ja se on joo, tosi nätti paikka, mennään syömään. Erittäin hyvää huomenta Kefalonialta. Me mennään nyt Faijan kanssa katsomaan miltä Efteri Beach näyttää. Kumpikaan meistä ei ole koskaan käynyt siellä. Sinne pääsee veneellä noin 10 minuuttia yhdestä pienestä kylästä, mihin me ajetaan nytten. Mutta tästä tulee varmaan hauskaa, kiva päivä. Ναι, ναι,
Hej Christophe. Vad ska jag? Hej, hej nyt back again. Back täällä taas. Täällä on tosi tosi nättiä. Tänään me päätettiin tulla katsomaan, miltä Efteerin ranta näyttää. Ja se oli ranta, joka kumpikaan meistä ei ollut koskaan käynyt. Tai Faija on käynyt jossain tässä ihan vieressä mun äidin kanssa joskus aikanaan. Ja noin ajattiin tämmöiselle pienelle kylälle, mistä vene lähti tänne. Ja siis oli, tää on ollut tosi tosi siisti ja makea päivä. Täällä on tosi tosi nättiä, mutta täällä on ollut aivan järkyttävän kuuma. Lähdetään takaisin kotiin ja tää ranta on kyllä ehdottomasti semmoinen paikka, mihin mä tuun uudestaan joskus. Koska siis tää veden kirkkaus, väri, kaikki, tää on tosi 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 hieno ranta. Aivan uskomaton paikka. Aivan uskomaton paikka. Mun pitää päästä kotiin nyt katsoa näitä matskuja läpi, että mitä tästä tulee, joten mä en nyt pysty kertomaan tai sanomaan, mitä tapahtuu seuraavaksi, mutta te näette sen ihan kohta. Nyt mennään takaisin kotiin. Argostooli. Erittäin, erittäin hyvää huomenta. Tänään mä oon Kefalonian pohjoispuolella yksin. Faija meni viettää aikaa mummon kanssa, niin hän on siellä koko päivän. Ja mä tulin tänne yhdelle rannalle, missä me käytiin Maijan kanssa pari vuotta. Tää on vähän niinku Kefalonian rantatuurivideo, mut tätä mä niinku, tästä mä nautin, kun mä tuun tänne, niin mä haluan aina kiertää nämä mun lemparirannat. Joo. Mä siis tykkään sukeltaa tosi paljon ja nyt vähän harmittaa, kun mulla ei oo niitä laseja mukana, koska täällä on aivan järkyttävän kirkasta vettä ja sitten täällä on silleen just sopivan syvää, niin tää on tosi siisti paikka, mut harmittaa, mun pitäis mennä ostaa tommoset. Tässä videossa niin mulla piti olla se osio, että mä annan teidän päättää Instagramissa, mitä mä teen 24 tunnin ajan. Lippisvinossa. Mä päätin äsken, että mä jätän sen jakson siihen, kun mä tuun kotiin, koska mä haluan tehdä sen oikeesti kunnolla. Mä haluan, että ne päätökset, mitä te saatte päättää mun puolesta, oikeesti on vähän niinku isompia päätöksiä. Et esimerkiksi, läheks mä lentoasemalle, juna-asemalle, bussiasemalle, niin mä haluan, että se on oikeesti silleen niinku kunnolla tehty. Joten me säästetään se siihen asti, kun mä tuun kotiin. Tää video. Mä oon näyttänyt teille tässä videossa niinku mun lempirannat. Mut ensi videossa, niin mä voisin näyttää teille vähän enemmän niinku paikallista elämää. Et miten paikalliset elää täällä ja niin poispäin. Mut katsotaan.